Katso nyt video Asumisen sanastoa osa 2 ja tee monisteen loput tehtävät. Mikä paikka tämä on? Se on parveke. Mitkä nämä ovat? Nämä ovat portaat. Mikä tämä on? Se kuljettaa sinua ylös ja alas. Se on hissi. Mikä tämä on? Se on käytävä. Mikä tämä on? Se on ulko-ovi. Mikä tämä on? Se on ikkuna. Mikä paikka tämä on? Se on piha. Mikä tämä on? Se on autotalli. Mikä tämä on? Se on keino. Mikä tämä on? Se on penkki. Olet oppinut taas 20 uutta sanaa. Hienoa.